Nyt elokuussa 2013 mä päätin viimeinkin koota yhteen videoon kaiken, tai ainakin suurimman osan siitä materiaalista, jonka mä tein tuossa maalis- ja huhtikuun pyöräretken aikana. Sen jälkeen on tapahtunut valtavasti. Mä olin muun muassa 3 kuukauden Euroopan matkalla, en pyörällä, vaan julkisilla välineillä ja osittain myöskin kärryä työnnellen. Ja nyt on samanlaisella matkalla Australiassa, Cairnsissa, jossa on aiemmin asunutkin, liki 5 vuotta. Ja täältä käsin sitten päätin lähteä kevään myötä kohti etelää. Etelässä on vielä kylmä nyt lopputalvesta, ehkä elokuussa. Mutta toivottavasti marras-joulukuussa, kun olen jo jossain Tasmaniassa toivon mukaan, niin siellä onkin sitten lämpimämpää. Mutta tähän vaan heitän nyt nämä maalis-huhtikuun pyöräretkellä otetut videot ja joitakin kuvia. Olin matkalla siis 6 viikkoa ja noin 2000 kilometriä Sydneystä Adelaideen. This material will be mostly in the Finnish language. There are some commentary in English as well. Tämä kaupunkialueella pyöräily ei ole kivaa, eikä se ole turvallista, mutta jonkun verran sitä täytyy nyt tehdä alkumatkasta. Tässä kun matkustin Länsi-Sydneystä Pohjois-Sydneyyn, kaiken lisäksi itärannikon kautta. Aion käyttää junaa. Osan matkasta noin tunnin ajella junalla tuonne pohjoiseen maaseudulle, Kattaihin, ja katsotaan miten siellä sitten käy. Mitään kilpa-ajoa tässä ei ole tarkoitus suorittaa itsen eikä muiden kanssa. Eikä nyt ollaan kauempana Melbournesta kuin eilen. Eikä mitään kiirettä täällä Kattaissa, tai mitenhän tämä lausutaan, en tiedä. Kattai, minä lausun sen. Pystytin leirini erään tuttavan takapihalle. Tämmönen maalaispaikka. Kauppaan on 10 kilometriä. Sinne tässä pyöräilen kohta. Pyöräilyssä matkanteko sortuu kilometrien keräämiseen ja kiirehtymiseen, eikä malta jäädä ihailemaan maisemia tien varten. Näin aamuvarhaisella kuitenkin täytyy välillä tehdä, vaikka junan lähtökin tuossa lähestyy, mutta jos siihen junaan ei kerkeä, niin kerkeä sitten seuraavaan. Olen täältä Pohjois-Sydneystä aikeissa matkustaa junalla läpi kaupunkialueen noin 3 tuntia Campbelltowniin. Ja sieltä sitten taas
jatkan pyörällä ja nyt jo lähestyn Melbournea. No en lähesty Melbournea, vaan olen matkalla Melbournen suuntaan. Lähemmäs kuitenkin. Semmonen on ainakin suunnitelma tälle lauantaipäivälle. Itse asiassa ei olla kovin kaukana Sydneystä vielä. Mutta kuitenkin kansallispuiston reunalla taas. Ja taustalla jälleen paikallinen varis. Raakkui tai maukui. Joitakin päiviä tässä on jo oltu matkalla. Mutta vieläkään ei olla Sydneyn joukkoliikennealueen ulkopuolella. Halutessani mä voisin pyöräillä rautatieasemalle ja siitä tunnin parin matka Sydneyin. Eikä maksaiskaan paljon, mutta sehän nyt tässä ei ole ideana. Kauniita maisemia ja tuollakin tuommoinen uimaranta, mutta ei sinne taida nyt uimaan viittiä mennä, kun vesi on noin vihreätä ja aika kylmäkin on. Hädin tuskin 25 varmaan lämpötila. No niin, nyt se on kokeiltava. Sen verran kutsuvasti nuo aallot tuolla kohisevat. Wollongongista vähän eteläänpäin. Yöllä sateli pikkusen, nukuin taas puistossa. Tai semmosella luonnonsuojelualueella. Pyöräteitä, kansallispuistoja, puistoja, uimarantoja. Näitä on jatkunut viimeisen pari päivää toinen toisensa jälkeen, mutta kaikki hauska loppuu aikanaan. Kohta tullaan Nowran kaupungin liepeille ja sen jälkeen täytyisi siirtyä pyöräilemään moottoritien reunaan, jossa on hyvin vaihtelevan levyinen pienar täynnä roskia ja asfalttipientareella tietysti epätasaista. Mietin keinoa välttää se ajaminen, ehkä ottaa bussi taikka liftata Melbourneen ja sieltä Tasmaniaan, jossa olisi taas muistut. The shoulder of the road is wide, at least here, but it's not all the way, and often it has rubbish, then the cars drive very fast. Sometimes you can see lunatics speeding really fast. And of course there are a lot of animalities on the shoulder of the road, so it's not stable. You have to be all the time very alert, careful. That's what I don't like. Hiljainen sunnuntaiaamu. Sateisen yön jälkeen. Onneksi ei nyt mitään hirveän sateisen, vaan pientä tihkua tuli. Käsiä kuitenkin paleli jonkin verran siinä. Rauhallinen sunnuntaiaamu tihkusateisen yön jälkeen. Aamuaurinko jo hieman lämmittää tuossa telttaa kokoillessa kuuden jälkeen. Käsiä hieman paleli. Tämä ei ole se valtatie Princess Highway,
osa maan valtaväylää, jolla ajaminen mua vielä pari päivää sitten pelotti. Enää ei pelota, sillä liikenne on rauhoittunut huomattavasti sen jälkeen, kun ollaan siirrytty Sydneyn alueelta tänne maaseudulle, jossa on maatiloja ja kansallispuistoja, isoja metsäalueita, paikallistiloja ja jonkin verran vielä näitä turistipaikkoja. Valtatieltä rannikolle tulee näitä teitä, jotka ovatkin yllättävän hyvässä kunnossa, jopa paremmassa kunnossa kuin tuo valtatie. Elikkä näyttää siltä, että melkein koko matkan sinne Melbournen suuntaan pääsen kuitenkin nauttimaan näistä rantamaisemista aina silloin tällöin. Viime yönä leiri olikin hyvin lähellä tietä, ehkä jopa liian lähellä. Löysin tällaisen mukavan paikan ja päätin leiriytyä siihen. Oli tulossa pimeä, joten ei voinut kovin tarkkaan valita. Ja tien läheisyys on kuitenkin hyvä asia turvallisuuden kannalta. Esimerkiksi metsäpalojen ja villieläinten. Ja tämä teltta ei ole maailman helpoin pystytettävä. Niitä on semmoisia pikatelttoja, joissa nämä tukikepit on rakennettu teltan sisään. No, sen saa pystyyn kuitenkin jopa pimeässä. Sitten mulla on tämmönen lämpö retkipatja Thermarest, jonka puhallan täyteen. Ja sitten on untuva makuupussi, vanha untuva makuupussi. Jostain 10 vuoden takaa. Ja matala teltta, siinä on tämmönen hyttysverkko. Ja sitten sen päälle on laitettu tämä sateenpitävä osa, joka nyt on kuivumassa ennen tuohon takakoriin pakkaamista. Ja sivulaukuissa, etusivulaukuissa, jotka on hyvin vedenpitävät ja muutenkin todella mukavat, on ruuat ja vaatteet ja muu tarvike on noissa takasivulaukuissa. Ja juomat on sitten tuossa etukorissa, tässä kylmälaukussa. Ostan ne kylmänä ja laitan yleensä mukaan myös pussin jäädytetty pakastettuja vihanneksia, joka on niin kuin kylmäpanoksena siellä, ja ne vihannekset sulaa päivän aikana ja illalla tai seuraavana päivänä ne sitten syön. Ja juomista täytyy olla runsaasti mukaan. No, vesi olisi parasta, mutta tällä hetkellä mulla on mustaherukkamehua, jonka mä sitten laimennan näihin pikkupulloihin, ja pikkupullot menee tuonne kylmälaukkuun. Niitä menee 4 ja sitten se pakastevihannespussi. Että tämmöstä kulkurielämää. Terveisiä järvenrannalta. Uskaltaiskohan tuota vedenlämpöä täällä kokeilla? Vähän mutasta on tuo vesi kyllä. Tää ei vesi, mutta ranta. Ei oo mutaa, vaan kiveä ja sammalta. Ihan jos. Ihan lämmintä. Jolla eilisestä liikuttu. Eilen oli 19, tänään siis 20. maaliskuuta. Kuukausi ja 5 päivää siihen, kun saavun Suomeen. Todellakin eilen iltapäivällä 2 jälkeen löysin leirintäalueen. Maksoin $20 yöltä, 25, kun $5 sähköistä.
sitten päätin pitää huoltopäivän. Tähän aamuun noin 9.30 saakka olin siellä. Pesin pyykkiä, kävin suihkussa monta kertaa ja järjestelin, puhdistelin, kunnostelin tavaroita tässä kauniissa järvimaisemassa. Suurin kaupunki tässä lähellä on Vega. En edes muista tämän pikkupaikkakunnan nimeä, jossa olin yötä. Ja tämän paikkakunnan nimeä en tiedä. Yhden yön leiriydyin puskassa ja siellä heräsin jo aamulla 4:30 aikaan ja lähdin polkemaan 6:00 jälkeen, joten yö jäi aika lyhyeksi verrattuna moniin muihin öihin. Tänään olen polkenut en tiedä montako kilometriä, mutta monta tuntia ja sitten näin mukavan näköisen leirintäalueen täällä Lorne-nimisessä paikassa Melbournesta länteen ja päätin ottaa täältä leiripaikan. $20 yöltä, joka on aika edullinen. Olen täällä yhden täällä. Osasyynä siihen oli se, että
huomiseksi on luvattu sadetta. Ja jos kovasti sataa, niin sitten olen toisenkin yön. Ja peltan sisään me emme voikaan kuvata. No, kerrotaan vaan, tai kerrataan, että varusteet on ihan hyvät. Leirintäalueella on mukavaa sinänsä, vaikkei tarttiskaan yöpyä, voisi puskassa yhtä hyvin yöpyä, mutta täällä tapaa ihmisiä. Vähän sosiaalisempaa touhua. Ja tapaa eläimiä. Myöskin tässä oli ankko ja pyöri. Niin, päätin taas leiriintyä leirintäalueelle. Siitä syystä, että semmonen sattui matkan varrelle ja näytti niin mukavalta. Ja hintakin sitten osoittautui sen verran edulliseksi. Aika lähellä tietä, mutta joen rannalla. Tää mun leiripaikka. Ja naapurit pitää elämää. Nää hyönteisnaapurit tässä. Lapsetkin tuolla leikki jokin aika sitten. Aika paljon perheitä näin pääsiäislomien aikana. Koululaisilla on pitkä pääsiäisloma. Nyt olen siis Great Ocean Roadilla. Tulisiko huomenna kuukausi siitä, kun lähdin matkaan? Mulla on tuo ajantaju jotenkin hämärtynyt, koska päivät ovat melkein toistensa kaltaisia. Maisemat vaihtuu ja yöpaikkojen luonne tai ulkonäkö vaihtuu. Mutta muuten aika samanlaista. Hieman sateista on nyt aamulla ollut, mutta taas paistaa aurinko ja sadekuuroja voi olla päivän mittaan, mutta se ei oikeastaan haittaa. Mutta ainoat kriittiset ajat on teltan pystytys- ja purkuajat, jolloin olisi parempi, ettei sataisi. Princetown. 85 kilometriä Warrnambooleista itään. Mulle pari päivämatkaa. Sunnuntai-iltapäivänä olisi tarkoitus olla siellä. Tää on tää $10 yö leirintäalue. Yö ei ollut sateinen, mutta huomattavasti kylmempi kuin päivä. Ja siitä johtuen runsaasti kosteutta tiivistyi ulko- ja sisätöltan väliin. Se ei pudonnut päälleni, koska tuo hyttysverkosta tehty sisäteltta suojaa mua paitsi hyttyseltä myös kosteudelta. Ja kello on vähän yli 9, aurinko nousee vasta 6:30 jälkeen. Ja sen verran kylmä oli, että ei tosiaan viitsinyt nousta aikaisemmin sieltä lämpimästä makuupussista. Ja tässä ovat varusteet kuivamassa ja lämpiämässä. Eilen illalla pestyä pyykkiä. Sitten
makuupussi, sadeviitta ja tuossa se ulkoteltta. Ja makuualusta viimeisenä. Se kaipaa pesua. Mukava alue. Lintuja monenlaisia. Lentelevät noiden kahden puun väliä tai puuryhmän välillä tuossa, joiden alla mun telttanikin on. Joki on tässä lähellä ja merikään ei kovin kaukana. Neljä viikkoa ja muutama päivä päälle on ajeltu Sydneystä Melbournen kautta länteen Warrnambooliin. Saavun huomenna. Saapuisin tänään, jos kiirettä pitäisin, mutta ei ole kiirettä. Vajaa 3 viikkoa. Aikaa siihen, kun lennän Suomeen ja Eurooppaan. Suomi ei ole tämänvuotisen matkani päämäärä. Se on vaan välietappi, mutta päämäärä on tutustua Eurooppaan. Kyllä tästä näkövilkkelistä Suomi on mulle entistä enemmän osa Eurooppaa, nyky-Suomi. Tietysti se on sitten se mennyt Suomi, jota ei enää ole, se oman lapsuuden ja nuoruuden Suomi. Erikseen. No, katsotaan miten käy. Jännittää tietysti se uusi, koska Eurooppaan en ole varsinaisesti vielä tutustunutkaan. Lämmin päivä, leuto, lämmin tuuli. Lämmin merkitsee ehkä 20-25 välillä. Ja iltapäivällä saattaa mennä yli. 4 viikkoa ja muutama päivä, ehkä 4,5 viikkoa, on oltu reissussa. Ja 2,5 viikkoa käsittääkseni jäljellä. Siihen, kun täytyy lentää Sydneyyn ja Sydneystä sitten Helsingin kautta Eurooppaan. Seitsemän aikaa on vielä aika pimeää. Aurinko nousee vasta 7 jälkeen. Yhdessä videossa sanoin, että 6:30 jälkeen, mutta ei. Kuitenkin aika nousta ylös ja päästä vähän ilmaa. Ja pakkyyksi. Ilmapatja. Kommandopipo mulla on tyynyn päällisenä. Ja tyynystäkin päästetään ilmat. Ja siellä ulkona, kun on tuo valo, niin mä näin. Tuomusta siellä ulkona.
pilvinen päivä vielä. Ja muuten hoksasin tuon, että on parempi pitää tosiaankin tuota vain puolet päällysteltasta. Silloin kun ei sada, niin kosteus ei pääse tiivistymään, vaan tää sisäteltta tuulettuu. Kylmä ei ole, koska tosiaankin makupussi on hyvin lämmin. Se on vaan tuo kosteus inhottavaa tavaroita pakatessa. Oli tarkoitus vielä laittaa tuonne väliin kuvia ja sinne puhua sitten vielä lisää selityksiä, mutta huomenna on lähdössä jo Kenssistä, enkä tiedä milloin seuraavaksi pääsen kunnolla istumaan taas koneen ääreen ja muokkailemaan noita juttuja, että menkö nämä pätkät nyt ihan tämmöisenään. Että mä todellakin olen matkalla 6 viikkoa, 2000 kilometriä noin. Osa matkasta mentiin junalla Melbournen läpi ihan turvallisuussyistä. Koska oli pääsiäinen ja teillä oli todella paljon liikennettä ja muutenkaan en ollut ajan Melbournessa. Ihan mukava reissu oli, tekisin uudestaan pyörälläkin, mutta katsotaan nyt, onko se vielä mukavampaa tehdä kävellen ja rollaattoria työnnellen. Siitäkin toivottavasti sitten pääsen jossain vaiheessa raportoimaan, mutta hieman myöhemmin.